5-0 tappio Kärppiä vastaan, ottelusta ei varmaan jäänyt mitään hyvää käteen. No ei missään nimessä, on paikka katsoa ehkä hiukan videoa ja ottaa tästä topikseen. Meillä on muutama kerran aikaisemminkin tämmöinen huono peli, todella huono peli tullut kotiluolassa, mitä ei missään nimessä edes. Aikaisemmin näköjään ei olla vieläkään opittu, että miten pitäisi taistella parin maalin takatakin. Videon pienen miettimisen paikka. Niin, siinä oli aikamoinen shokki alku, Kärpät heitti nopeasti pari maalia, niin kuinka vaikea siitä on sitten enää nousta takaisin taistelemaan? No jo tänä iltaan se oli ainakin helvetin vaikea, että ei se, niin kuin kaikki näki, että kyllä jäätiin siinä alusjalkoihin ihan ja ei vaan pystytty nousemaan siitä, että ainakin tänään se oli todella vaikea. Tuolla oli yleisö jaksoi hyvin kannusti, se oli taas paljon kovaa äänistä porukkaa, niin kuinka paljon se luo uskoa joukkueeseen, että yleisö jaksaa uskoa vielä joukkueen tekemiseen? No ilman muuta se auttaa, että iso kiitos aina yleisölle, että mitä enemmän yleisö, niin sen isompi pusit aina meille. Toisaalta vaikea tilanne, päästetään kaveri 3 maalin johtoon siihen alussa heti, niin kyllä se meidän joukkueesta itsestään kuitenkin pitäisi sisältä lähteä, että missään nimessä ei pitäisi päästä näin sitä menemään, miten se nyt meni. Yleisöstä on iso apu, mutta meidän se iso homma kuitenkin pitää tehdä. Tässä nyt melkein viikon tauko ennen sitten tätä viimeistä rypistystä ennen joulutaukoa, niin miten tässä viikon aikana saadaan peli sellaiseen pakettiin, että otetaan ne tarvittavat pisteet ennen joulutaukoa? No ennen tätä iltaa meillä oli peli ihan hyvässä kuosissa. Otetaan tästä topikseen, unohdetaan tämä ja vedetään muutama hyvä reeni tuossa noin ja tuoreella jalalla sitten todella tärkeä siinä viimeisen 3 peliin.